Kattokaa, mikä täällä on. Täällä on synttärilahja hurhurilta. Tuossa toisella puolella lukee hyvää syntymäpäivää, mutta siinä on myös mun osoite ja puhelinnumero. Joten me ei näytetä sitä, vaan me avataan tämä täältä näin luikauksella. Ja täältä paketista paljastuu. Meillä on. Mä aloitan tästä musta ketteepaita. Täällä on linnut vapaana, äiti. No niin, näkyy olevaa. Täältä näin löydämme musta kek-teepaita. Wow, aika siide. Oispa sullakin tämmönen. Sitä sä ajattelet siellä katsomossa just nyt, että oispa sullakin musta kek-teepaita. Musta kek-teepaita. Wow, oispa sullakin musta kek-teepaita. Oho, on nopeet muuten. Siis kuin nopeet voi lasit olla? Siellä heijastun minä. Toiset samanlaiset lasit. Tästä saa, mä oletan, että tossa on niinku teepaita Alisalle kanssa. Ja sitten tässä on ketlasit Alisalle kanssa. Niin Alisa siellä katsomassa. Sä saamassa tämmöset. Kelasit. Täältä löytyy lisää kultaisia kektarroja. Tai tämmösiä. Mikä tämmönen niinku Razer Chroma kektarra. Mulla itseasiassa on tässä mun yöpöydällä on yksi lisää, kun mä en oo keksinyt, mihin mä näet laittasin. Mulla on tuolla tietokoneessa, mä voin näyttää. Katsokaa, ketkä täällä on. Hyke lähti heti karkuun. Siinä on meidän lintuvauva Hökele. Sano hei Hökele. Vaikka on ihmetellyt, että mistä Hökele on tullut, niin Hökele on Ykän ja Toton lapsi. Se syntyi tossa tyyliin, mä tiedän, pari kuukautta sitten kuoriutu. He chill, he vibing. Mut se on vähän ujo. Mut tässä on tää mun kone. Niin tässä on paljon, hyvin paljon tarroja. Siellä on näette muun muassa Moposportin ES-Jonne-tarran, sit siellä on Kek-tarra, Niilo 22-tarra, Sekasin-tarra, Minion-tarra, Leo Vince-tarra. Mut joo, tohon ei varmaan enempää Kek-tarroi, niin jos jollain on jotain ideoita, mihin niitä vois pistää, niin kertokaa mulle. Siellä on Ykä. Sano moi videolle, Yrjö. Hivaiti. Mä en jaksa ottaa tota standia tuolta. Ehkä mun pitäisi ottaa toi standi tuolta. We testing them out. Täällä on tämmönen. Mä en tiedä, onko tää joku. Älä tarkenna mun naamaa. Tää on joku tuplalukkosysteemi. Mä en tiedä, miten se toimii. Tää on joku älykkyystesti, bro. Menee kyllä aika vitun tiukasti päähän, täytyy sanoa. Nää aika pienet. Tilasitko sä hurhur mulle lasten koko? Tietysti nää on kyllä kumilenksut, mut silti. Jota tää katkee. Tää on älykkyystesti. Noni, nyt tulee tää testi. Oho, ne on väärtepäin. Nää on siistit. Nää on 5/5. Mä voin nähdä itteni kuuntelemassa. Keija sai Lamborghini Turun keskus näiden kanssa. Ja mä en tiedä miksi, mutta nyt kun tää ei tunnista näiden kanssa mun kasvoja, niin se tarkentaa mun otsaan. Toi kamera. Hei mimmit. Silleen. 5/5. No niin, meillä on nyt Santtu vihdoista viimein täällä Mondiossa. Meidän on pitänyt Moi. Jonkin aikaa tää video kuvata, mutta mä oon ollut vähän reissaamassa. Minne me ollaan Santtu matkalla? Me käydään kaiketi siellä Burger Kingissä. Niin, mennään Pirkkalan Burger Kingiin. Se nyt ei ole meidän lähin Burger Kingi, mutta se on lähin, missä on drive-thru. Ja mä en oo ikinä ollut drive-thruissa, niin me mennään testaamaan sitä Sannun kanssa. Niin, totta kai. Tässä on Mondio. Ja kaljaa sulla täällä. Se on Red Bull, kun mä tein yötä myöten. Me etsiin yötä myöten Turusta kotiin, niin mä kävin hakemaan lavallisen Red Bullia. Joo, sullahan on siis tosiaan, sä juot siis kaljaa niin paljon kuin sielu sietää. Joo, hirveesti. Koko ajan pullo kädessä. Joo, no mut mennään. Burger Kingiin. Me ollaan nyt saavuttu tänne Pirkkalan Burger Kingiin ja nyt me mennään selvittelemään, miten toi drive-thru toimii. Onko hype? Oh, tilaa tästä. Tervetuloa Burger Kingiin. Mitäs teillä saisi olla? Moi. Saamme Whopper aterian Fantalla ja sit noi chicken friesit ja kola. Yes, tottakai. Haluatteko vielä lisäksi tähän kolan vai? Joo. Tai siis tuleeks niiden chicken friesien kanssa kola? Ei, mutta okay, siis lisäksi kola, joo. Joo. Elikkä Whopper ateria. Onks teillä muuten Whopper aterian kuponkia? Mulla ois joo. Yes, ne kannattaa aina mainita. Sitä saa vähän sitten hinnat oikein. Oliko se 50? Joo, just se. Oli kolalla ja sitten oli chicken price, oliko kuponki? Mä en tiedä, onko mulla kuponkia siihen, mä voidaan maksaa sitten kyllä koko hintakin.
Ihan sama. On mulla kuponki chicken frieseihinkin. Joo. Yes. Ja se oli se montako kappale? 6. Joo. Ja. Ja mikä se hinta oli siinä? 2 euroa. Joo. Minkä dipin sä haluut, Santtu? Mikä se on se juustosipuli vai mikä se on se? Joku juustosipuli dippi kuulemma. Vai mikä se on? Toi hot cheese. Joo, se. Just se. Yes. Ja sit oli vielä lisäksi juoma. Joo. Laitetaanko normi vai iso? Normi. Ihan normaali riittää. Ja mikä se juoma sitten? Oliko se kola? Se oli kola. Eli toinen juoma on Fanta ja toinen on kola. Yes. Kiitos. Joo. Näilläkö mennään? Joo. Damn. Damn boy. Nyt me ollaan tilattu ne. Ollaan saavuttu tähän jonottamaan. Kakkosluukulle käski meitä. Jep. Kauanko Bauhaus on auki? Se on hyvä kysymys. Tuolta on haettu kromiin joku 3 rengasta viime kesän aikana, kun ne jostain syystä kuluu ihan nopeasti. Niin en tiedä mikä juttu se on, mutta ne vaan katoo jostain syystä. Mut täällä me, nyt me jonotetaan. Meidät on hyväksytty luukulle numero 2. Jännittääkö? Jännittää. Mennään varmaan tuohon mopoauton viereen syö, mutta oli se jännää. Ne sieltä niin tunki tommosen korttimasinan tänne näin ja sitten maksettiin lähimaksulla. Aika jännä. Oli jännä juttu. Vanhalla puhelimella olisi voinut kuvaa tämmösiä videoita, kun siellä on liian pimeät, ei näe mitään. Lupasin tuoda Santun Burger Kingin drive-thruuhun sitten, kun me itse saa kortin, niin se on sun juoma se. Onko? Jep. Mitkä fiilikset? Sulla ihan kiva fiilis. Chicken fries ja kokis. Chicken fries cheese. Ei chicken fries. Paljon. No just sitähän mä juon tän. Burger Kingistä saisit kaljaa. Oikeesti. Oi juma. Pari vuotta vielä, niin voidaan mennä videolla kaljalla yhdessä. No oikeesti, pitää kyllä mennä. Pitsafka. Sä voisit heittää nyt Santtu MP:n tästä Mondion bassosta. Ihan hyvä. No niin, mitä sä teet, Santtu? Kokeilen dippiä tämmösen chicken fries. Chili cheese fries tai jotain semmoista. Joku tämmönen. Eikä kokeilu kerta. Kokeillaan. Onko hyvä? Oo. Oh. Joo. Ihan vitu hyvä. Nääkin on hyviä. Mä vaan aina tilaan täältä tän saman safkan, mutta kukapa voisi olla syömättä Whopper-ateriaa. Please Burger King sponssakkaa mua. Syön teillä joka toinen päivä. Katsotaan täällä pikkuveljen kanssa laadukkaita Niilo22 videoita. MP Niilo22. Ihan kiva äijä. Heitä MP Burger King Chicken Fries ja ranskalaiset mitä sait. Olihan ihan hyviä. Oli aika jees safkaa täällä. Oli ehkä vähän liian pieni, mutta ei sitä aina tarvi kannata nipottaa liikaa. Näin. Kokonakin on toivottavasti ruokaa. Jos saa vaikka sponsorin noista, niin voisit niin kattoo jotain. Ei isolle miehelle tietä pienet ateriat. No s***nä pitää semmosia pikkuannoksia. Okei, me ollaan nyt saavuttu tänne näin Ideaparkille. Ja Slimmille terveisiä. Joo, siellä soi vähän Slimmille, kun Santtu pyysi. Jätkät, kytät, siellä on poliisi. Jei, mennäänkö sanoa moro? Mitä on poliisi puuhaamassa? Oh, poliisi, minne sinä meet? Tytytytyt. Poliisi. Me vastataan nopeasti, että päästäis lähemmäksi sitä 10 minuuttia. Jos me niinku millään tasolla päästäis, niin vastaillaan teidän IGs laittamiin kysymyksiin. PS, käytiin tuolla Ideaparkis Burger King kierroksella 2. Ei riittänyt vielä, käytiin hakemaan uudet ateriat. Juu. Tiedät sä, mikä on ES Juiced Berry? Se on kai joku mehu. Ostaisitko Santtu ikinä Toyotaa? No en. Miksi Red Bullia eikä ES? ES on totta kai parasta, mutta mä kävin verkkokaupassa ja siellä ei myydä lavoja ES:ää. Valitettavasti siellä on vain Red Bullia. Oikein okay, siellä myydä ylipäätään ES:ää. Niin, se on hyi verkkokauppa. Hyi hyi. Onko Santtu sulla nyt ketään uutta muijaa? No sanotaanko näin, että en paljasta nimeä, mutta kyllä mulla on yksi muija. MP Santtu Fort Mondio. No on tää ihan hieno vehje. Aika mukava. Siellä on, mä tykkään, siellä oli kommenteissa ihmiset niin kuin epäironisesti kateellisia tästä autosta. Kitisi jotain, että tässä näkyy miltä näyttää, kun isä ja äiti sponssaa lapselle auton. Ei ole normaalilla ihmisellä rahaa. Tää on 2 000 Mondio. Mä ostin kortin, vakuutukset, auton, maksan autoverot, kun ne pitää maksaa, maksan katsastukset, maksan huollot. Kaikki menee omasta pussista. Tässä on yksi Mondion mielenkiintoisimmista ominaisuuksista. Onko se tällä puolella vai tuolla toisella? Se on. Siis tällä puolella on se juttu. Mä näytän teille. Jos te haluatte avaa bensatankin korkin, niin normaalistihan tuolla olisi avaimen reikä siinä bensatankin korkissa, mutta täällä on tämmönen
tämmönen näin, joka avaa se. Tää on mielenkiintoista. Tää video oli varmaan tässä. Heippa multa, heippa Santulta. Moro. Ja jos tää video saa vaikka 5000 likee, niin mä ja Santtu käydään autopesussa tai jotain semmoista siistiä. Joo. Se voisi olla aika siistiä, käydään safkaa, jos se autopesu oli joku road trippi. Ihan ottakaa vaikka tuonne kommentteja, mihin lähtis. Joo, ei tässä muuta. Moro. Moi.